Miksi maksaisit liikaa ilman suodattimista? Kotifilterit on pieni ketterä perheyritys, joka myy ja tuo maahan ilman suodattimia. Yritys sai alkuunsa syksyllä 2012, kun kuluttajana tympäännyin ilman suodattimien hintoihin. Kotifiltterien toiminnalle on ominaista laadukkaat tuotteet. Meidän valmistajallamme on suodatinvalmistukseen liittyviä patentteja sekä laatusertifikaatti. Me vältämme varastointia ja kiinteitä kuluja, kuten myös välikäsiä. Meillä on oma maahantuonti. Me huolehdimme asiakkaidemme tarpeista, otamme tietyn määrän asiakkaita ja ennen kaikkea tarkistetaan aina asiakkaalta, miten asiakas haluaa ilman suodattimet pakattavan, niin että vaihto isommalla asiakkaalla onnistuu nopeammin ja helpoimmin. Meillä on erittäin kilpailukykyiset hinnat, koska me emme harrasta muun muassa varastointia. Meidän asiakkaitamme ovat urheilu- ja tennishallit, huoltoyhtiöt, taloyhtiöt sekä jotkut yksittäiset kuluttajat. Pääpaino on urheilu-tennishalleissa, huoltoyhtiöissä. Kun kuluttajana haluat tilata meiltä suodattimia, niin mene nettisivuillemme www.kotifilterit.fi. Valitse vasemmasta reunasta valikon kohta tilaus ilman suodattimet kotiin, jonka jälkeen sinulle avautuu lomake, johon täytät IV-koneesi tiedot ja tarvittavia suodattimen määrän sekä yhteystietosi, puhelin- ja sähköpostitietosi. Tämän jälkeen saat minulta sähköpostitse hintatarjouksen sekä toimitusaika-arvion. Tämän jälkeen voit sitten päättää, haluatko tilata vai et. Ja toimituksen mukana tulee lasku. Tämän helpommaksi tämä homma ei voi mennä. Urheiluhallien ja tennishallien sekä huoltoyhtiöiden osalta prosessi on hieman monimutkaisempi. Eli sieltä lähdetään yleensä siitä, että kartoitetaan, mikä on asiakkaan tarve. Jos asiakkaalla on valmiina suodatinlista, niin tarjouksen pystyy tekemään siitä. Ellei sitä suodatinlistaa ole, voimme auttaa muun muassa tekemällä inventointeja asiakkaan kanssa, käydään läpi IV-koneet ja selvitetään, mitkä suodattimet siihen kuuluu ja mitkä niiden kunto on. Yksi tärkeä asia on myös se, että me selvitetään, mikä on toimituksiin liittyviä asioita. Miten useaan kertaan asiakas tilaa vuodessa, montako kertaa vaihtaa suodattimet vuodessa, onko tarvetta pikatoimituksille ja ennen kaikkea pakkausmerkinnät. Jollakin asiakkaalla merkitään pakkaukset aina konekohtaisesti ja rakennuskohtaisesti, jolloin asiakkaan on helppo vaihtaa suodattimet. Toimittajani pystyy myös räätälöimään suodattimia, eli jos koneessa on tilaa pidemmille taskuille, voidaan taskuja pidentää ja näin päin pois, jolloin me saadaan optimoitua suodattimet. Tämän jälkeen Kotifilterit tekee asiakkaalle tarjouksen. Yleensä käydään sitä tarjousta vielä yhdessä läpi. Se varmasti on semmoinen kuin asiakas haluaa. Tehdään tarvittavia täydennyksiä siihen tarjoukseen. Kotifilterien suodatinvalikoima on laaja, eli meiltä saa kaikki markkinoilla oleviin IV-koneisiin ilman suodattimia. On laaja valikoima pussisuodattimia, kasettisuodattimia sekä myös suodatinmattoa. Toimitusaika on noin 5-8 viikkoa, eli käytännössä tilaan noin 4-5 kertaa vuodessa isoille asiakkaille suodattimia ja siinä sivussa menee sitten kuluttajillekin suodattimia kustannustehokkaasti. Ota yhteyttä, niin löydämme varmasti sinulle hyvän ilmansuodatin ratkaisun. Niin, miksi maksaisit liikaa ilmansuodattimista? Mielestäni ei ole mitään syytä maksaa liikaa ilmansuodattimistakaan. Eli ole yhteydessä Kotifiltereihin, tässä on yhteystiedot joko puhelimitse 0400 350 504 tai sähköpostitse toimisto.kotifilterit@hotmail.com. Kotifilterit, se palveleva ilmansuodatin toimittaja.